FC:n kausi on alkanut melko hyvin. 2 voitolla, ensimmäinen kausi liigassa. Nyt lähdetään ensimmäiseen vierasreissuun. Pari kovaa peliä eissä. Siellä on ensin vastassa Max Valkeakoskella ja seuraavaksi sitten Kari Jyväskylässä. Markka Lermo, millä mieli reissuun lähdetään? No, kiitos tietenkin positiivisella mielellä. Eka viikonloppu, eka pelit liigassa toi yllättävän hyvän tuloksen. Ottaa huomioon, että kuinka vähän ollaan pystytty harjoittelemaan vielä niin, että koko joukko on käytännössä paikan päällä, niin tulos oli yllättävänkin hyvä siihen näin. Kertoo toisaalta meidän poikien niin tietynlaista tasosta, mikä on vaan olemassa ja siitä uskosta, mikä niillä on siihen omaan tekemiseen. Ja ihan hyvillä mielin lähdetään ja kyllä ootan, että vähintäänkin tiukka vastus annetaan. Viimeistelytreenejä katsottiin. Minkälaista antia sieltä nousi? No, meillä on yksi kenttä valmis ja se on, mikä oli edellisessäkin peleissä on valmiina, mutta edelleenkin meillä on pikkusen roolituksessa hakemista ja ihan kaikki pelaajat ei pääse nytkään matkaan tuonne vieraspelireissulle, mikä sinänsä harmi, että joudutaan lähteen pikkusen niin vajavaisella miehistöllä. Onko terveystilanteessa jotain ongelmia? No, terveystilanteessa on ongelmia. Aleksi Kulsten ei pysty pelaamaan, on jalkavaivoja ja Joona Vetelillä on nivunen siinä kunnossa, että ei halua vielä ihan liigakauden jälkeen aloittaa suoraan futsal-kaudella, että pikkusen pitää taukoa. Max on aloittanut myös hyvin, kuten te, ja sitten Karilla on ollut vähän vaisumpi kauan aloitus. Onko vastustajiin tutustuttu ennakolta? No kyllä on tietysti tutustuttu, että Mad Maxan nyt kun siellä meillekin tuttu Jani Paananen siirtyi valmentamaan Mad Maxia, niin on sillä tavalla arvattiin, että kykenee kauan aloituksesta selviää ja hyvin on selvinnyt 2 voitolla, että ei ole todellakaan helppo vastus vielä kotiluolassa, missä on todellakin vaikea voittaa kenenkään, että kyllä me nöyränä lähdetään, että tiedetään Mad Maxin hyvyys ja käytännössä tiedetään myöskin heidän tietynlainen tapansa pelata. Ja vastaavasti Kari taas on ottaa huomioon edellisen kausien menestyksen, niin tietysti aloittanut vähän huonommin, mutta nyt saa mukaan maajoukkuepelaajat Jukka Kytölä ja Juha-Matti Savolaisen maalivahin, että kyllä vastus on todella kova Jyväskylässä, että kova viikonloppu edessä. FC Kemin kauan avaus on ollut laajalla rintamalla hyvin onnistunut. Siis onko siellä semmoisia valopilkkoja, joita nostat esiin? Kyllä siellä, sanotaanko ensimmäisten pelien perusteella, niin viime vuotisesta kokoonpanosta tutut nimet on noussut esiin. Tämä kenttä, missä Iiro Vanha, Sami Huhtiniemi, Samuli Letti ja Jani Kokkila, niin kyllä se oli yllättävän valmista peliä jo eka viikonloppuna, että heiltä odotan todella paljon. Siellä tuli onnistujia, niin mennään sitten niihin onnistujiin ja otetaan tuosta Iiro seuraavaksi juttu. Sille ei muuta onnea tulevaa Selvä, kiitoksia. Iiro Vanha, ensimmäinen kausi liigassa nyt FC Kemin kanssa. Miltä se on maistunut palata? No aivan mukavalta. Kausi startattiin hyvin 2 voitolla, niin mikäs sen parempaa. Teilläkin meni aivan kohtalaisen hyvin, toinen peli varsinkin. Tietenkin hyvällä mieleen, että kun pisteitä tulee, niin mukava. Ei me niistä mitään paineita ota, mutta kaverit laittaa sisään, jos me syötään ja vielä taas sisään, jos kaverit syöttää. Onnistumista ruokkia onnistumista. Niin, nimenomaan. Kyllä. No tosiaan tuossa äsken Martin kanssa mietittiin tätä lähes 3 viikon taukoa. Ja. Että siitä on kenties ollut teille hyötyä. Onko se pelaajan kannalta ollut hyötyä vai haittaa? Ainakin ollaan voitu keskittyä nyt reeneissä enemmän ehkä taktiikkaa ja näin. Että itsekin armeijassa nyt on tuossa. Että vähän se karsinut noita reenejä, mutta parhaani mukaan on riittänyt käydä. Ja aivan hyvältä meno on tuntunut täällä. Ja just 3 viikkoa nyt niin ollaan voitu valmistautua näihin tuleviin matseihin. Ei mitään, luottavaisin mieli. Tuossa Markku kertoo tästä teidän kentällistä, siellä oli mitenkä teillä yhteispeli toimii? Kyllä se alkaa pikkuhiljaa löytyä, että niin kuin eka pelit näytti. Että varmaan hitsautuu joka peliltä paremmaksi ja aletaan löytää enemmän toisia. Mutta kyllä siinä on mukava pelata poikille. Mikäs se on viikonlopun tavoite? 6 pojoa ja... Henkilökohtainen? En tiedä. Mien ruukaan luppailla pisteitä. Niitä tulee jos tulee. Riittääköhän pisteet? Niin, kyllä. Selvä homma, ei mitään muuta kuin onnea viikonloppuun ja muuta kuin pisteitä. Yes, kiitos.